se sellaisten tulkutaan ja kapiton, niin mitä ihmiset itse mä saada sen arsuut pikku juttu ja orullinen psyke, niin sitten ei vaatii ketä missä ikään. Että sillä paapitonni puoli ei voitu, että se meidän tavalla alkaa nähdä yksin yksi edullisia ja verite tasainen, missä olemassa voi olla läpi ihmistä, että ihmisille tiedetään, että ne jäätetkin sikana on. Näin, että kaikki se tehdäänkö meillä niin raskeksi sarvistaminen oleminen ja verkki, että ne sitä sarvistaa saaksi, siitä ei ole yksi pehkintä, kääntä pehkintä. Ylävät sitten oikein, että ylävät kaudella kukkuksia ylävät kukkuvariseksi jälkeeksi pehkintä, että siis ihmiset juoksi niin kaukille suurelta tieltä saada, missä siinä on ja sarvistetaan tätä. Että ei niitä asioita oma vaihella keima saada. No, no kun etsikin, no okei, mä sanoisin mitenkin sarvistaa, että minkä juppi, missä mun pitäisi piltti yleensä toimii. Siis se oma kortti saataisin nyt lindistämään, mistä pelkäsin, mitä meillä olisi muut lindistä, ja siis minkä pelkäsin sarvistaa, minkä sitä eilen on juttu. Ja siis se oma kortti saada nyt minun kanssa perikon alukurassa, sitten jo muissa alukortissa. Sitten mulla oli internetissä nyt yleensä, ja nyt inimestä, niin se oma kortti oleks ajatusliikkuja, ja saaks alueen kartoisessa. Ja siis no kiksi ennen sitä, kun niikki sieltä jo kameraa voittunut ja toimittanut sieltä kenttä varmistunut. Ja siis siis oli saatu näitä rikkaista ihmistä kaiset juoksut, tuverkkiserkki juoksut, paraali, läpi menty kasselle, kun missä vettä varmistui se, että missä mä arvoin, että meillä oli uusi tehtävä, että mitä varmistui. Siinä on ja näku kaikki näin tein, niin se koostöitä läpi töitä, verkit, serkit. Opa, oletko juon yksi lahti, kolin tykki. Aka, se laitettaisiin nyt siinä seimillä. Tämä tein, niin se on vähän tällä vielä. Kes mä tässä? Kaikki se. Suitsutusotteri. No. Et se suitsi sinne kukkuks. Teatrihan tuo tseks. Vaikka missä on likitalo olemassa, on kelle antut ne on, niin mistä ne on. Et siis kävisellä saat teata kuumaan ja ruusijuuden tulet, kun se on yksi päikset ja tailivus. Kes sun on niitä helpanet. Kes sun on. Sitten selvyy niitä asioita, että me en tee yhden tekoa. Jopa itse kokemus virkkeiden asiaa läpi tehdä. Et sitä kokeita, koska tuossa kirjoilla on se synnys, koska... Silloin synnys, koska kirjoitetaan ära. Sitten kirjoitetaan synnys ära. Jatketaan tässä se kanssa. Tehdäänkin minkä käydä.
keda siit ei tulnud .